20 lihapullaa varmaan alakoulussa. Bro, alakoulussa me saatiin ottaa 6, ehkä 5 lihapullaa. Ne ei oo ikinä tehnyt mitään järkeä tästä. Meillä oli kerran nachoja alakoulussa 6. Ja sitten me saatiin ottaa ehkä 8 nachoa vielä lautaselle. ei. 8 nacho, joo. Me saatiin ottaa 2 kauhallista ja siinä niinku kauhaa mahtuu ehkä 2 pizza verkkoa. Vittu kauhallinen. 5 cool pizza party. Tuo omaan fucking kauhasin semmosen jättimäisen. Ei, pitää käyttää koulun kauhaa. Enkä mä tiedä, että siinä on semmosia limittejä. Ota vaan se koko What? 5-7. Tää oli nacho-buffi! Tää oli nacho-buffi! Oi nacho. Toi oli niin huono kuolema, mä olisin voinut päästä pidemmälle, holy shit. Mä voitin prediktaa 5-5, mutta se oli 5-7.